No niin, tervehdys. Ajattelin näyttää, minkälainen pelikone mulla on. Eli tämmönen kuin Super Retro Trio, tällä pystyy pelaamaan kolmen klassisen pelikonsolin pelejä kasetilta. Ja tää maksoi 70 ja ostin sen, muistaakseni, oliko kesää kun ostin. Tässä on tämä Nintendo Little Nemo Dream Master. Se pistetään tonne omaan paikkaan, noin. Tosta pystyn pelaamaan Nintendon pelejä. Tossa Super Nintendon peli Jurassic Park, koska mulla ei ollut Super Nintendo, niin nyt pystyy sitäkin pelaamaan. Laitetaan sen tuohon noin. Ja sitten vielä Sega Mega Drivein peli Paluu tulevaisuuteen 3. Nintendon pahin kilpailija aikanaan, niin pistetäänpä se tonne. Noin. Sitten tosta voi valita mitä haluaa pelata. Siinä on NES, Nintendo, Super Nintendo, Genesis ja Sega Mega Drivein pelejä. Tosta valitaan. Lähtee Segan peli käyntiin. Tosta lähtee toi Super Nintendon peli. Ja tosta Nintendon peli. Tosi kätevä laite. Jos vaikka alkuperäinen Nintendo hajoo, niin on tää sitten, jolla voi vielä pelata näitä klassisia pelejä. Tosta se sammuu.